Okei, eli mulla on haastateltavana personal trainer ja fitnessbloggaaja Monna Pursiainen. Täällä ollaan Hietsun torin kahvilassa. Ja mulla olisi ensimmäinen kysymys, että miten sä innostuit tosta personal trainerin ammatista? Mä oon opiskellut alun alkojaan liikunnanohjaajaksi ja tein sitä työtä vähän aikaa. Sitten mä olin välissä vähän muualla vaatetusalalla ja muotipuolella, mutta sitten halusin palata takaisin liikunnan pariin ja kouluttaudun personal traineriksi sitten ja aloitin työt. Mikä sun työssä on sitten kaikista sellainen palkitsevin hetki tai asia? Kyllä se on asiakkaiden onnistuminen ja se semmoinen niin kuin, ei niinkään onnistuminen jossain, mitä mä oon määrännyt niiden onnistumaan, vaan se semmoinen niin kuin onnistumisen tunne, mikä ihmisellä itsellä tulee, että jos on itse asettanut tavoitteeksi, että painon pudotus ja lihasmassan saaminen ja kehon kuvan muuttaminen ja sellainen tyytyväisyys itseensä. Ja sitten kun se alkaa näitä saavuttamaan pikkuhiljaa näitä asioita, niin kyllä se on parasta mulle. Mikä sitten on sun tapa sillä motivoida? Että onko se semmoinen vähän pomottavampi vai koetat sä sitten kannustaa enemmän? Ehdottomasti kannustaa. Mä oon vähän huono pomottaja PT, että mä oon enemmän semmoinen, että kyllä mä niinku sitten treeneissä niinku pistän asiakkaan hommiin ehdottomasti, että hiki virtaa, mutta niin kun siellä taustalla sitten se työ on enemmän semmoista kannustavaa. Oletko sitten paljon joutunut tällaista niinku henkistä valmennusta, tai niinku, että oletko paljon kannustanut niiden treeneen ulkopuolellakin vai? Riippuu tietenkin vähän niin kuin siitä, että mikä on tavoite. Jos tavoite on vaikka se, että haluaa oppia salilla treenaamaan, on jonkun lailla jo jotain treenitaustaa ja ei vaikka ole välttämättä mitään painoa pudotettavana, niin silloin se henkinen puoli ei välttämättä ole niin suuri. Mutta sitten jos on vaikka painonpudotus kyseessä, niin monesti niihin liittyy jonkunlaisia henkisiä asioita sen takia vaan, että itsetunto ei ole välttämättä mikään huipussaan oleva asia silloin, kun valmennussuhde alkaa, mutta että pikkuhiljaa sitä sitten niin kuin oppii luottamaan itteensä ja tarkastelemaan niitä henkisen hyvinvoinnin puoliakin siellä. Mikä on sitten yleisin tommonen tavoite yleensä, että onko se enemmän niitä semmosia, jotka haluaa pudottaa painoa sulla asiakkaina vai tällaisia, jotka haluaa oppia jotain liikkeitä? Kyllä varmaan yleisin on se painonpudotus ja se on niin kuin itse asiassa semmoinen juttu, mitä mä aina sanon mun asiakkaille on se, että painotavoite voi olla, joku voi asettaa ja haluaa asettaa painotavoitteen, mikä on itse asiassa melkein 100% kaikilla naisilla 65 kiloa tai sen alle. Se on monesti, siis tosi monesti sen alle, aina halutaan. Mutta ehkä matkan varrella, kun tulee sitten salitreeniä siinä ja lihasmassa muotoutuu eri tavalla, rasvamassa pienenee, mutta kuitenkaan se paino ei välttämättä muutu niin radikaalisti, mutta esimerkiksi kehon muoto saattaa muuttua. Niin se on se semmoinen, mitä mä yritän sitten niin kun ehkä kannustaa siinä matkan varrella. Et tavoite voikin olla se, että kehon koostumus on parempi. Ei ne painokilot, ne ei välttämättä oikeasti kerro mitään.